Ranskalainen finanssimies Albert Kahn antoi kesällä 1914 valokuvaajilleen tehtävän taltioida värikuviin ranskalaisten arkea. Kahnin palkkaamat valokuvaajat käyttivät hyväkseen uutta autokromimenetelmää. Tekniikan avulla pystyttiin aikaansaamaan upeita värivalokuvia. Vain joitakin päiviä näiden valokuvien ottamisen jälkeen kuvien ihmiset tulivat vedetyksi mukaan sotaan. The civilian story of any war is not very often told. It's more complicated than the story of the soldiers. It's not just soldiers that go to war, it's a whole society. Kahn's autochromes are unique. I don't think there is a collection of color photography of the Great War anywhere in the world like it. Albert Kahn käynnisti viime vuosisadan alussa kunnianhimoisen hankkeen. Hän alkoi kerätä kuva-arkistoa maailman kansoista. Maailman tapahtumat pakottivat kuitenkin Kahnin muuttamaan suunnitelmaa. Elokuun ensimmäisenä päivänä vuonna 1914 Saksa julisti sodan Venäjälle. Venäjän liittolainen Ranska julisti saman tien liikekannallepanon. Across France in 1914, the Minister of the Interior sent 38,000 telegrams to 38,000 mayors. And these mayors would come out and nail to the door of the Hôtel de Ville, the mairie, a proclamation of general mobilization, and then 2 days later a proclamation of the declaration of war. So a mobilization order is a signal for the breakup of families and was taken to be a dire, miserable document. Ranskan maaseudulla valtaosa oli talonpoikia, jotka saivat elantonsa maanviljelystä. Maaseudun hiljaisuuden rikkoi nyt ääni, jota ei ollut kuultu pitkiin aikoihin. The local priest would immediately go to sound the tocsin. The tocsin is the medieval call for an emergency in the village, characteristically fire. But this was a fire that was burning all over Europe. When they heard in the field this bell, they thought that it was very, very bad, and they understood it was war. And a teacher who wrote a memoir about that wrote that a very old woman said, "It is the bell for our boys to die." Saksa julisti sodan Ranskalle 3. elokuuta 1914. Kahn lähetti kuvaajansa paikalle taltioimaan hetken, jolloin 3 miljoonaa ranskalaismiestä lähti puolustamaan kotimaataan. At train stations it was chaos because you have middle class, upper middle class people coming back from their holidays trying to get home. You have young men trying to get to their mobilization points. And nobody really knows what's happening. So there's a kind of collective holding of breath for the victory that was supposed to happen, within a couple of days or maybe a week or two. Sodan nopea ratkaisu ei kuitenkaan ollut näköpiirissä. The invasion of the north of France took the French government and army by surprise. They expected the German advance to be from the east. Most of the French army was there, facing them, and the Germans instead decided to invade through Belgium and northern France in a giant circle.
suddenly, on the 24th of August, came the latest news of the day. The line of the front from the Somme to the Vosges. The Somme? The Somme's 100 miles into France. Nobody had realised that the French were fighting on French soil at that point. And then came the horde of refugees, 500,000 of them in all, French, and many more from Belgium, filling up Paris. And then the awful realisation by the beginning of September that the Germans were only, in fact, about 30 or 40 kilometres away from Paris itself. Ranskalaiset ja belgialaiset pakenivat kodeistaan Pariisiin. Samaan aikaan käynnistyi toinen pakoaalto. Pariisilaiset jättivät kaupungin. Albert Kahnin yhdysvaltalainen lehtimiesystävä Herbert Gibbons kuvaili Pariisin tapahtumia seuraavasti. Mitä lähemmäs Pariisia Saksan armeija työntyi, sitä enemmän kaupungin kaduilla näkyi pakolaisia. Heillä oli mukanaan vain kotinsa rippeet. Pakolaisten saapuessa kaupunkiin pariisilaiset lähtivät sieltä. Ihmisvirrat kohtasivat rautatieasemalla ja kaupungin porteilla. Kaikki pakenivat saksalaisia, mutta eri suuntiin. Pariisissa varauduttiin sotaan ja muistomerkkejä suojattiin hiekkasäkeillä. Lähes kaikki kutsuntaikäiset miehet olivat rintamalla. Suurkaupunki autioitui melkein yhdessä yössä. It was a ghost town. The rich had gone. The prostitutes went with them. The city was so far from the illuminated masterpiece that it had been for decades. Saksalaisten eteneminen saatiin pysäytettyä Marnen taistelussa. Hinta oli kuitenkin kova. 500,000 ympärysvaltojen sotilasta haavoittui tai kaatui. Syyskuun 15. päivänä armeijat alkoivat kaivaa taisteluhautojen verkostoa. Länsirintamalla siirryttiin vuosien asemasotaan. Kahn sai neuvoteltua armeijan kanssa, että hänen kuvaajansa pääsivät mahdollisimman lähelle taisteluja. Ces régions-là étaient interdites d'accès à toute personne qui n'en avait pas l'autorisation. Il est bien évident que Albert Kahn a obtenu pour ses photographes et caméramens des sauf-conduits, comme on les appelait à l'époque. Et donc, de ce point de vue-là, cela reflète les bonnes relations qu'avait Albert Kahn avec les autorités de l'époque gouvernementale et militaire. The army also understood that if they did not let photographers, perhaps nobody would know what was happening, and the photographers would help them to show what was their patriotic duty in front of the Boche. Joulukuussa 1914 Kahnin arkistonhoitaja Jean Brun seurasi kuvausryhmän mukana Ranskan rintamalinjojen taakse. Brun kertoi kokemuksestaan luennoilla Pariisissa. Hän kuvaili näkemiään paikkoja sanoilla kaupunkien raadot. These photographs are incredibly powerful. They come to symbolise La France éternelle, eternal France, and all the values that are associated with that. Therefore, it had real meaning to see exactly what the barbarian was prepared to destroy of France. Kahn tiesi sotilaiden taistelumoraalin laskevan, jos kuvissa näkyisi kaatuneita tai haavoittuneita. Hän keksi toisen keinon kuvata Ranskan tuhoja. French photographers took a lot of photos of ruined churches. Why did they choose the churches? Because they wanted to show the immorality of the German, who would not respect anything, neither the children, nor the women, nor the house of God. The devastation of 20th century warfare is artillery fire. Artillery killed 60% of the men who died in the First World War. And instead of showing dead French bodies, you could show dead French churches. They are, in some ways, the symbol for the human losses of France. To tear up the land, to tear up the churches, to tear up the homes is an indirect way of talking about the carnage
which was very difficult to show at the same time. Kuvaajien saapuessa koillisranskalaiseen Serbevien kaupunkiin taistelut olivat enää 6 kilometrin päässä. Ranskan armeija oli perääntynyt kaupungista. Vain tarkkaampujat puolustivat siltaa. Elokuun 21. päivänä saksalaiset saivat koko kaupungin hallintaansa. Saksalaiset epäilivät kaupunkilaisten avustaneen maanmiehiään ja ampuivat rangaistuksena 60 siviiliä. Saksalaiset hyökkäsivät myös kaupungin sairaalaan. Ranskalaisnunnan sisar Julie kohosi sankarin asemaan pelastettuaan potilaat, ja tarinan nunnan uroteosta kiiri eri puolille Ranskaa. Sisar Julie esti saksalaisupseerin aikeet lähestyä puolustuskyvyttömiä potilaita ja komensi upseeria jättämään potilaat rauhaan. Ranskalaisnunnan rohkeasta teosta painettiin postikortteja. Niissä hänet esitettiin kiiltokuvamaisen kauniina. Well, there was a kind of stereotype invasion heroine who shows up in a number of different stories. They're always young, they're always pretty, they're always fragile, who stand up and confront, the brutal Hun and triumph via their dignity and their representation of French civilization. Sister Julie did not fit that stereotype. She was elderly, she was short, she was quite squat, and from her photograph she looks grim. You can definitely see her taking on the Germans, no problem. Probably the patience as well. Sisar Julie sai tunnustuksena toiminnastaan Ranskan valtion arvokkaimman palkinnon, kunnianlegioonan kunniamerkin. Ranskalaiset kärsivät sodan alussa valtavia miestappioita. Siksi tarvittiin sankareita taistelumoraalia kohottamaan. Palattuaan Pariisiin, Brün järjesti Collège de Francessa yleisöluentosarjan, jossa hän näytti länsirintamalta otettuja kuvia. The Collège de France is in many ways the high temple of French learning. Hence, to bring to the attention of the most learned parts of the population the dreadful events that are happening is to secure further the union sacrée, the merging together of different elements within French society to throw the German invader off their soil. At the time, there was very few photographs shown. At the time, photographs was new, and photographs was very little in evidence. And suddenly, the Collège de France, the higher institution of learning in this country, was taking photographs very seriously and was showing them as evidence of patriotism and evidence of the destruction by the enemy. Edellisen kerran saksalaiset olivat tunkeutuneet Ranskan maaperälle Ranskan Preussin sodan aikana 1800-luvun lopulla. Ranskan hävittyä sodan Albert Kahnin synnyinseutu Elsass liitettiin Saksan keisarikuntaan. Il a subi dans sa jeunesse les conséquences de cette guerre de 1870 entre la France et l'Allemagne et la Prusse, qui a eu pour conséquence immédiate qu'il a dû quitter son Alsace natale et se rendre à Paris. Il a combattu toute sa vie pour la paix. Et évidemment, la question allemande en France était cruciale. He was a Republican, a Universalist. He thought the Republic was a regime of peace, and therefore he thought that in fighting the Germans, one was fighting war itself. This was to be the war to end all war. And the worse it got, and the more awful the destruction, and the greater the death toll, then the stronger was the onus on people like Albert Kahn, internationalists, people who thought of peace, to imagine a future world free of war
which somehow retrospectively would make all this suffering worthwhile. Kaan keräsi arkistonsa kuvia myös miehittämättömiltä Ranskan seuduilta, missä ihmiset elivät sodan varjossa. Il ne faudrait pas s'imaginer que les archives de la planète pendant la Première Guerre mondiale se sont exclusivement consacrées ou limitées aux vues des destructions à l'arrière du front. Elle compte aussi beaucoup d'images qui ont été prises dans la campagne à l'époque. Et ces images de la vie rurale traduisent au fond la continuité du projet des archives de la planète. Albert Kahn cherchait à saisir la transformation du monde à l'époque, et cette transformation, il était intéressant de voir que dans le même pays, affecté par la guerre, il y avait les destructions dues à la guerre et la vie continue. Maaseudulla pelättiin, että nuoret terveet miehet viedään sotaan. Työt kotipuolessa täytyi hoitaa, vaikka suurin ponnistelu käytiinkin rintamalla. Farming is, in some sense, the antithesis of war. It is about fertility, it's about growth, it's not about destruction. If you lived in the countryside, you had a very hard war. The farm work had to be done anyway, and usually without the men and without the animals. And what that meant is that the elderly went back to back-breaking work. Women did the work that animals did, pulling the plows. Families were fractured. Women and old people were left not only trying to do the farm work, but also trying to maintain the family. It was the women who wrote to the men, and often the men in the trenches wanted to know what was happening back on the family farm, whether that bottom meadow had been mowed or not, and how much had been got for the cow that had been sold. In that sense, there was a constant psychological investment in the war and emotional investment in the war by rural France, even though they may have been hundreds of miles away from the battlefields. Vuonna 1916 länsirintama ulottui Sveitsistä Englannin kanaaliin. Saksa oli tehnyt huomattavia aluevaltauksia. Se joutui ruokkimaan nyt 2,5 miljoonaa ranskalaista miehittämillään alueilla, mikä tuotti vaikeuksia. They therefore tried to send a large number of what they called mouths that they couldn't feed back to France, so there'd be a charge on the French war effort. Old people, women and children were repatriated through Switzerland and Evian into France. During the occupation, there were all kinds of measures to help the refugees. And obviously, one of the measures was to get them out, because there was nothing to eat. There was no work there. And the situation of the people of the north was absolutely terrible and miserable. Kahn tiesi omasta kokemuksesta, mitä pakolaisen elämä oli. Hän lähetti kameramiehensä kuvaamaan ihmisiä, jotka ajettiin pois kodestaan. Pakolaisten reitti kulki puolueettoman Sveitsin kautta. Monien määränpäänä oli ranskalainen Evianin kaupunki. Initially, there was a very considerable outpouring of sympathy for them, of local charity and help. But as the war went on, as the war dragged on, tensions quite often developed between the refugees and the local population. Sometimes they were even disparagingly referred to as les Boches du Nord, the Germans of the north. Rintamalla Ranskan armeija oli ahtaalla. Verdenin taistelut vaativat 400 000 sotilaan hengen. Se oli ensimmäisen maailmansodan verisimpiä taisteluja. Ranskalaiset onnistuvat kuitenkin valtaamaan takaisin menetettyjä alueita. Kahn halusi taltioida ranskalaissotilaiden elämää rintamalla,
Hän sopi Ranskan armeijan kanssa 2 puolustusvoimain valokuvaajan palkkaamisesta. Valokuvaajat olivat Kuvia ja Paul Castelnau. Kustakin valokuvasta jäi 1 versio Kaanin arkistoon ja 1 armeijan käyttöön. Ensimmäisenä Kuvia ja Castelnau saivat tehtäväkseen kuvata sodan tuhoisia vaikutuksia Champagnen alueella Reims. Saksalaisten tykit olivat tuhonneet vuonna 14 kaupungin merkittävimmän rakennuksen. The cathedral is historically where the kings of France were crowned. This was also one of France's most beautiful Gothic cathedrals and a jewel for the Roman Catholic Church in France, which was being destroyed. Saksalaisten granaattituli sytytti katedraalin ilmiliekkeihin. Palo näkyi kilometrien päähän. Lyijylevyistä tehty katto suli kuumuuden vaikutuksesta ja sulaa lyijy virtasi kaupungin kaduilla. It is a place where you can see the meaning of German war crimes. If the attack is on an army, that's one thing. If it's on a civilian population, that's entirely another. And if it's on a cathedral, it's an attack on humanity, on the values that are supposedly shared by Germans and French alike. Castelnau ja Kuvia saapuivat Reimsiin tammikuussa 1917, jolloin kaupunki oli saarrettu. Valokuvien lapsista monet elivät sota-alueella. Et là, on peut y voir un symbole très fort. Au-delà de ces enfants malheureusement pris dans la tourmente de la guerre, il y a tout cet avenir de paix qu'ils portent, dont ils sont l'espoir. Et aux yeux d'Albert Kahn, comme sans doute de ses opérateurs, ils représentaient le futur en paix. The little girl is a symbol of all the women who have changed role. Most of the women before the war will take care of their children. She takes care of her doll. The nice little kid could be just little propaganda. But it is much more than that. It is really a way to explain the incredible impact of total war. Reimsin kaupunkia tulitettiin lähes 3 vuoden ajan. Etenkin yöaikaan kaupunkia pommitettiin rajusti. Monet muistavat yhä omaistensa kauhun hetket. Bien ça, c'est mon frère qui porte le même nom que moi, qui s'appelle Jean Greten aussi, et qui avait 6 ans en 1917. Mon frère, il se débattait devant la cathédrale, car il jouait toujours devant la cathédrale, et il se trouvait toujours à parler avec la statue de l'ange au sourire. Et il avait ce jeu-là de regarder les anges et regarder l'ange. Et c'est là que les troupes allemandes étaient sur les monts de Champagne, derrière. Les Allemands tirent. Les obus étaient tellement rapides qu'ils allaient plus vite que le son. Donc, n'ayant pas entendu le signal avertisseur du bruit, ils ont été surpris. Il y a un obus qui a éclaté devant la cathédrale. Alors mon frère, forcément, il n'était pas tué sur le coup, mais ma mère, elle revenait de la mairie, elle cherchait mon frère partout dans les décombres, elle ne le trouvait pas, elle l'appelait Jean, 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 et elle a fini par le trouver dans les débris devant la cathédrale. Alors elle l'a ramassé, et mon frère, elle l'a tenu dans ses bras, et il a agonisé pendant 5 heures dans les bras de ma mère. Alors,
voyez, on le voit détendu comme ça, mais il est tué que quelques mois après. Ramsin asukkaiden urhoollisuudesta puhuttiin kaikkialla Ranskassa. L'exemple de la ville de Reims est complètement emblématique parce que permet à des civils situés à 400, 500, 600 km du front de prendre conscience de la guerre, de voir que la guerre concerne aussi certains civils en situation de front. Kuvia ja Castelnau viipyivät Ramsissa 2 kuukautta, taltioiden sodan tuhoja rakennuksille ja kaupungin asukkaille. Kohteet poseraavat kärsivällisesti kameran edessä, vaikka autokromitekniikka vaati pitkän valotusajan. When a photograph is taken in color, it takes a long time. The time of pose is very long. What do you do at war? You wait all the time. You wait for the orders. You wait for the time of the battle. You wait for the awful time when you hear of the loss. And the waiting in the photos and the waiting at war go so well together that it is like the symbol of what this war was about. Ramsissa oli sodan alussa asukkaita 113 000. Valokuvaajien saapuessa kaupunkiin vuonna 1917 suurin osa oli lähtenyt pakoon pommituksia. Jäljellä oli enää 14 000 asukasta. This is a fascinating image of wartime France. It raises a couple of questions. Are those soldiers simply helping civilians who need to move away from the dangers of the military zone to the safety of the interior? Or are they up to something else? Because one of the things that French civilians in the military zone discovered in the First World War was the attitudes of French, British and German soldiers towards their possessions was remarkably similar. It could be Louis XV's furniture, it could be silk curtains, toys, brass stair rods, everything would go. They would empty their houses en masse. These would be either for sale or for firewood. Kaupunkiin jääneelle sota tarjosi tilaisuuden lisätienestiin. Il y a une inflation absolument très importante à Reims, mais pas seulement à Reims, ça concerne la France tout entière. Par exemple, en 2 ans, le prix du kilo de pommes de terre est multiplié par plus de 3. Donc ça pose un grave problème aux populations, surtout pour les populations ouvrières. This photograph shows that one could be relatively well fed in France if you had the money. What we see is a charcuterie filled with tins. We also have a very interesting contrast in the picture between the woman and the soldier who's staring longingly through the window. The soldiers often accused the shopkeepers behind the front of exploiting them, of charging too much. And it's quite possible that this soldier can't afford any of the things that he sees in the window. I think this is the sort of image that would have really enraged patriotic France. It is your pudgy husband and wife cafe owner, those who are making an awful lot of money from the troops who are going to fight at the front. They are the arch profiteers of wartime France. And in most of the novels that were written during the war, you always have a scene where your sort of mud-splattered soldiers coming from the front are desperate for a drink in a local bar. They've only got a few francs in their pockets. They arrive there, and of course Madame is at the bar, and she is not prepared to serve them simply because they haven't got enough money on them. Cannesin valokuvaajat ottivat Ramsista tuhansia värivalokuvia. Valokuvista saa käsityksen hirvittävän hävityksen laajuudesta. Keväällä 1917 Ranskan armeija määräsi koko kaupungin evakuoitavaksi. Sinne oli liian vaarallista jäädä.
Kahnin valokuvaajat siirtyvät taltioimaan elämää rintamalla. Heidän seuraava kohteensa oli Sodanin kaupunki, Reimmsistä 50 kilometriä länteen. Ils sont venus à Soissons en 1917 à une époque propice, c'est-à-dire lorsque les Allemands avaient reculé, ils se trouvaient à 15 km de Soissons, on pensait que la vie allait reprendre. Surtout, Soissons avait été en première ligne pendant 3 ans. Donc on venait voir l'état de la ville. Ranskalaiset käynnistivät keväällä 17 nivellen offensiivin. Sen tarkoituksena oli palauttaa länsirintama entisille paikoilleen. Suurhyökkäys epäonnistui kuitenkin täysin. Soissonin läheinen sairaala oli varautunut korkeintaan 10 000 potilaaseen, mutta haavoittuneita tuotiin 100 000 viikossa. Lisätilaa tarvittiin nopeasti, niinpä seudun kartanorakennuksia muutettiin tilapäissairaaloiksi. Well, this is a photo of a typical chateau that could be turned into a hospital, as this one was. We tend to think of hospitals as being run by men, but these auxiliary hospitals, particularly the ones that were set up privately in private homes like this chateau, were usually run by a woman. And often they didn't even have a doctor in residence there. The doctor would move around among a number of, small facilities in the area. And it was the head nurse who was really in charge. Yli 60 000 naista ilmoittautui vapaaehtoistyöhön sairaanhoitajiksi. Työ vastasi kuitenkin harvoin heidän odotuksiaan. The wartime nursing, particularly these volunteer nurses, were not very well trained, were often not trained at all, and mostly nursing was menial work, so that Red Cross nurses would not only be, caring for the wounded, doing bandaging, but also preparing food, doing laundry. And this would be fairly typical of work that was required of the Red Cross volunteers. Oli myös vapaaehtoisia, jotka suhtautuvat työhönsä antaumuksella. C'est ma grand-mère paternelle. Mimi, car nous l'appelions Mimi. Mimi a été une femme très belle tout le temps, et très coquette. Donc elle a toujours été très entourée, parce qu'une belle femme, ça s'entoure très facilement. Mais elle n'était pas très bonnes œuvres, si vous voulez, dans ce sens-là de petits ronds de dames qui boivent la tasse de thé, pardon, messieurs des Anglais, mais qui papotaient autour d'une tasse. Et elle était beaucoup plus proche de l'action, ce qui s'est prouvé. Pariisin seurapiirirouvien käsitys sairaanhoitajien työstä oli varsin romantisoitu ja epärealistinen. Hoitotyö rintamalla oli henkisesti ja fyysisesti raskasta. Se selviää myös Mireille Andrieun päiväkirjamerkinnöistä. Andrieu kirjoitti päiväkirjassaan, miten eräskin sotilas menetettyään oikean pakaransa jaksoi nilkuttaa vielä 15 kilometriä. Sairasauton kohdalla mies raahautui jo vatsallaan ja työnsi itseään polvillaan eteenpäin. Sota oli täynnä julmuuksia ja armottomia ihmiskohtaloita. Sairaaloihin tuotiin päivittäin tuhansia nuoria miehiä, jotka huusivat tuskissaan. Elle disait combien est l'attente pour savoir si les Allemands avançaient ou reculaient, les bombardements et le bruit du canon qui tombait plus ou moins fort. Elle ne s'est jamais plainte, elle a dit c'était épouvantable. Mireille Andrieulle myönnettiin ansioistaan Ranskan sotaristi. Vuotta myöhemmin, toukokuussa 1918, Mireille joutui jättämään Soissonin. Saksalaiset valtasivat kaupungin ja Mireille lähti turvaan Pariisiin.
Valokuvaaja Fernand Kuvin seuraava kuvausmatka suuntautui Ranskan itäosaan, Elsassiin, Alberganin synnyinseudulle. Alsace was a disputed part of Europe. Both the French and the Germans had legitimate claims to it. It had been German since 1870, French for 100 years before that, German before that, and so on. And in 1917, it was part of Germany, but the French had conquered a few square miles of southwestern Alsace, and that's where the front line stabilized. They managed to hold on to a thin border strip around the village of Thann. This was occupied by the French military throughout the war and provided the perfect opportunity for various French dignitaries and clearly the photographers of Albert Kahn to go down and to photograph young women apparently in Alsatian traditional dress. In point of fact, it was a traditional dress for only one small part of Alsace. This particular version of it became invented for wartime purposes as the single symbol of Alsace. For Albert Kahn, it would have been deeply moving to know that part of Alsace had been retaken by the French army. Samoihin aikoihin Albert Kahn järjesti talossaan Ranskan kulttuurielitin tapaamisia. Kahn näytti vierailleen kuvia Sodan runtelemasta Ranskasta. Ne vaikuttivat syvästi katsojiin ja kannustivat heitä tekemään lahjoituksia Kahnin perustamaan hyväntekeväisyysjärjestöön, joka auttoi sodan siviiliuhreja. Le Secours National consistait à aider les réfugiés civils des zones de guerre. Kahn s'est tout de suite tourné vers les civils. Il a tout de suite trouvé une solution pour alléger le fardeau de ces civils. Lors de la Première Guerre mondiale, le Secours National a distribué pas moins de 6 millions de repas aux réfugiés. Kahn ilmaisi inhonsa sotaa kohtaan kirjoituksissaan. Myrsky vavisuttaa maata. Se koskettaa kaikkea elollista ja tuhoaa ihmisyyden unelmat. Mikä lienee vastaus kysymykseen, voittaako Saksan miekka vai ihmisyys? Ranskan armeija tarvitsi nopeasti lisää aseita voittaakseen sodan. Parisilaisiin sotatarviketehtaisiin oli siirretty yli 500 000 sotilasta, jotta tuotantoa saatiin lisättyä. Sekään ei vielä riittänyt korjaamaan tilannetta. Asetehtaat tarvitsivat lisää työntekijöitä. Alkoi naisten joukkotyöllistäminen sotatarviketeollisuuden palvelukseen. Työpaikat lisääntyivät sodan aikana, mutta samaan aikaan elinkustannukset nousivat ja ruokaa oli aina vain niukemmin. Vastalauseen ilmaisuna tehtaiden työntekijät menivät lakkoon. Yes, it's rather surprising to discover that there were strikes, but shortages of a number of really essential goods became severe, particularly coal. It was a very cold winter. The coal fields, a number of them had been occupied by the Germans. Plus there was tremendous demand for coal from industry at this point as well, from the munitions factory. So Parisians were going cold. There were also shortages of sugar, of meat. Prices went sky high, of all dairy products. Standard of living became more difficult. Ihmiset elivät puutteessa Ranskan lisäksi muuallakin Euroopassa.
Ranskan liittolainen Venäjä kärsi poliittisesta hajannuksesta vallankumouksen jälkeen ja maa oli vetäytymässä sodasta. Myös Saksa horjui kumouksen partaalla. Ranska sai kuitenkin uuden ja voimakkaan liittolaisen, joka saattoi kallistaa sodan kulun Ranskan eduksi. Yhdysvallat julisti sodan Saksalle huhtikuussa 1917. Albert Kahn kirjoitti tapahtuneesta. Se, että Yhdysvaltain kansa päätti yhdistää voimansa niiden kansakuntien kanssa, jotka taistelevat ihmisarvosta, on osoitus uuden aikakauden synnystä. Kesäkuussa 1917 Ranskaan saapui 100 000 amerikkalaisen joukko-osasto. Kahnin mielestä se osoitti selvästi kansainvälisen yhteistyön merkityksen. Kuvaajat tallensivat filmille tuon merkittävän hetken. Seeing a sign American Red Cross was to see the future. The Russian Revolution knocked Russia out of the war. The United States basically filled that gap. It's not so much that the Americans won the war, it's that their presence was a stiffening of the will to fight after 3 years of an extremely bitter and painful conflict. Ranska oli kärsinyt vuoteen 1918 mennessä valtavia tappioita. Vaikka se oli saanut vereksiä lisävoimia Yhdysvalloista, Saksa uhkasi Pariisin portteja uudella aseellaan. Suurikokoisesta tykistä käytettiin lempinimeä Iso Bertha. The Germans had developed a long-range gun that was intermittently shelling Paris. It was extremely frightening for Parisians who knew about the kind of destruction that shelling had wreaked upon cities in northern France. The taping of the glass on the shop window, this was kind of futile effort to try to protect windows from these shells. Alors ma mère racontait qu'à chaque alerte de la grosse Bertha, ma grand-mère appelait par la fenêtre une voisine qui s'appelait Madame Gilles. Elle disait Madame Gilles, il faut aller à la cave. Mais Madame Gilles, elle était sourde, donc elle entendait jamais rien. Et il fallait les prévenir qu'il fallait aller se mettre à l'abri, sinon elle serait restée dans son appartement. No one knew what the outcome of the war would be, and the outcome of Paris was identical to the outcome of the war. German victory meant the occupation of Paris. It was on the front line. Kahn pelkäsi Pariisin joutuvan vihollisen käsiin. Hän määräsi nopeasti lisää kuvaajia ikuistamaan Pariisin katunäkymiä. Was an extensive amount of footage being taken of the Parisian buildings and streets, etc., because there was a fear that Paris was potentially under threat. Part of this comprehensive recording that was going on during this period was with the intention of perhaps rebuilding Paris were it to be destroyed. Elokuussa 1918 ympärysvaltojen joukot tekivät läpimurron ja saivat yliotteen. Saksan talous oli epävakaa ja keisari Wilhelmin hallinto aiheutti lisääntyvää tyytymättömyyttä. Marraskuun alussa keisari joutui luopumaan kruunusta. Viimein 4 vuotta kestäneiden veristen taisteluiden jälkeen saatiin aikaan aselepo.
Kirkonkellot kajahtivat jälleen eri puolilla Ranskaa, mutta tällä kertaa rauhan merkiksi. Ma mère se souvient du 11 novembre. Elle était à l'école. Il était à 11 heures du matin à peu près. Et ils ont entendu le bourdon de Notre-Dame sonner. Les enfants ne se sont pas rendus compte de ce qui se passait, mais la maîtresse était très, très émue. Elle avait compris que la guerre était terminée. Et donc, l'après-midi, ils n'ont pas eu d'école. Et ma grand-mère a emmené ses deux filles sur les boulevards pour voir les premières réjouissances de cette fin de guerre. This is an event that needs to be captured with a moving camera in order to represent the sheer randomness and movement and jubilation of the people on that day. And indeed, the footage does capture that, I think, in an incredible way. You see the crowd very aware of the Khan cameraman, because there seems to be a real attention given towards the camera, and that they are in a sense celebrating because it's there to document them, it's there to capture them and this incredible moment for future generations. Kaanin kuvaajat olivat taltioineet 4 vuoden ajan sodan tuhoja. Ensimmäisestä maailmansodasta syntyi runsas 2000 värivalokuvaa ja satoja filmikeloja. Viimein marraskuussa 1918 saatiin ikuistettua pariisilaisten riemu. The home front, there is really hysteria. People are so happy in the first few hours and even the first few days that they shout and dance and cry. But there's also the other side in that you see in many of the memoirs where saying, well, not everybody was happy. I mean, a lot of men aren't coming home. A lot of widows are coming out and applauding and are going to go home and cry. Kaanin lehtimiesystävä Herbert Gibbons kirjoitti, naisten silmät täyttyvät kyynelistä. Näihin sanoihin kiteytyy koko sota. It was an extraordinary moment, and its epic qualities can be captured by cinema and by photography better than almost anything else. What Khan was able to do is to open the door onto an entire world describing the richness of the culture that was under threat by the German invasion of 1914 and that could have been wiped away. Albert Kahn thought that he was going to create an archive of the planet, as he called it, documenting everything out there. And everything out there actually came into France and then ended up transforming the world that he thought he was documenting. He was suddenly precipitated into becoming the photographic chronicler of the biggest devastation which had occurred in Europe since the French Revolution. Albert Kahn a constitué une vraie mémoire de l'expérience unique vécue par un peuple pendant la guerre. Cette mémoire-là, elle est sans prix, parce qu'il ne s'agit pas de témoignages écrits, filtrés, non. Il s'agit de photographies, de films pris directement, et surtout, en ce qui concerne les photographies, de photographies en couleur. Ranska ja sen liittolaiset voittivat sodan, mutta voiton hinta oli kova. Sodassa kaatui arviolta yli 8 miljoonaa sotilasta. Kaanin kuvaajat taltioivat Euroopan elämään sodan kynnyksellä ja maailmanpalon aikana.
Sodan päätyttyä he saattoivat jatkaa Kaanin alkuperäistä hanketta ja taltioida jälleen vapaammin maailman kansojen elämää. 20-luvulla kuvausmatkat suuntautuvat yhä pidemmälle, eteläiseen Afrikkaan, Aasiaan ja syvemmälle Lähi-itään. Tekniikan kehitys mahdollisti arjen kuvaamisen filmille uusilla menetelmillä, aivan kuten autokromit olivat tehneet aikanaan. '20-luvulle tultaessa kuvaajat kiersivät maailman merillä, kartoittaen Albert Kahnin planeetan arkistoa. Tarina 1500-luvun lopun verokapinasta ja siitä, kuinka suomalaisia talonpoikia käytettiin pelinappuloina isompien valtapolitiikassa. Suomen historian myytit, nuijasota. Torstaina, uusinta perjantaina, Teemalla. Torstain tiedeteemassa aiheena rintasyöpä. Kuinka herkästi syöpä periytyy? Kuka sairastuu ja kuka paranee? Syöpäjärjestöjen erässä tämmöisessä esitteessä oli fantastisen hieno lause: pelkääminen on hukkaan heitettyä aikaa. Uusi menetelmä antaa luotettavaa tietoa huumeiden käytöstä. Huumeita voidaan nyt mitata suoraan jätevedestä. Voiko huumeita jäljittää jopa käyttäjän kotiovelle asti? Katso Prisma Studio. Prisma Studio tiistaina, uusinta torstaina, Teemalla. Viisitoista kaupunkilaista jättää mukavuutensa ja lähtee viikoksi luontoon liikkumaan. Millainen on valtaväylien ulkopuolinen Suomi? Miltä liikkuminen tuntuu kehossa ja mielessä? Matkalla jossain Suomessa. Alkaen perjantaina, uusinta lauantaina, Teemalla. Yövuoro alkaa. Jos et ole koskaan nähnyt islantilaista sitcomia, kannattaa aloittaa parhaalla. Joo. Mä vedän afton och tycker att nu är det. Kan vi rata? Islantilainen menestyskomedia Yövuorossa. Nyt Yle FST 5 ja Yle Areenassa.